Mitkä ovat kolme kaikkein tärkeintä asiaa Tampereen kunnallisvaaleissa? No kyllä se ihan ykkönen ehdottomasti on nämä kuntalaisten palvelut. Se, että kaupunki itse järjestää palvelut ja tuottaa palveluita sairaille, vanhuksille, lapsille ja nuorille. Sitten toinen tärkeä asia on se, että me säilytetään tämä kaupunki elinvoimaisena. Meidän täytyy saada tänne yrityksiä, jotka luo työpaikkoja, ja se, että me saadaan ihmisille töitä, se on tärkeää. Ja sitten kolmas hyvin haastava asia on tämä taloustilanne. Se, että kaupungin taloustilanne pysyy niinkin hyvänä kaikista haasteista huolimatta, että kaupunki pystyy ne palvelut sitten kuntalaiseen järjestämään. 6 vuotta on nyt menty kokoomuksen ja vihreiden johdolla Tampereella. Mitkä asiat ovat sellaisia, että ne pitäisi nyt ensimmäisenä lähteä korjaamaan? No kyllä ehdottomasti se kaikkein suurin kivi täällä meidän kengässämme on tämä niin sanottu monituottajamalli, joka on tarkoittanut käytännössä sitä, että me on paljon ulkoistettu ja yksityistetty palveluita, jotka kaupunki on aikaisemmin itse tuottanut ja niistä ei ole pääsääntöisesti hyviä kokemuksia, on monia huonoja kokemuksia. Kyllä tämä kehityssuunta on sellainen, että se pitää kääntää toisenlaiseksi.